Mä uskon, että kellekään muullekaan kauheasti käy mitään. Nyt siellä asetellaan pilveä paikalleen. Traktorilla. Pilvit leittää. Kyllä traktori. Kyllä traktori. Se on jännä tosi pitkällä valmiikkalla. Tää oli tosi pitkällä jo eilen. Kohtuuttomasti täytyy pian rakastuu. Päivän pannaan aamulla pulkkaan, oli sitä lunta eli ei. Pulkalla Plutoon painellaan, ei kelpaa rillumarei. Kokaini, LSD, ekstasi ja hiu. Aina raikas kosken korvan välipalana maistuu. Liikaa vai vähän liikaa mä sieniä napostelen. Liikaa vai vähän liikaa mä rauhoitun pillerien kanssa. Joka ykun liikaa minä rakastuu. Historian kelastuneet lehdet puista putoaa ja lumi
peittämään. Täytyy jostain hoitaa ripeästi valuuttaa. Apurahat juoksee nopeammin kuin rokkari rahustaa. Lasten säästöpossut täytyy avata vasaralla. Tai kylttyrikykki housut kentussa pusikossa paskalla. Liikaa taas tunnen karmivan kriitikon ahdistavan. Liikaa se vaatii liikaa mun pieneltä sielultani. Taasko tuttomasti täytyy pian rakastuu. Putoaa ja lumi peittää maa.